päivää. Tulin muuruväelle ahvenen kalastukseen ja mä en siitä, jos jikillä kokkelis alakku, että milleen tuulella ne tuohon jikki on, kun ei ole ihan semmonen kuuma päivä. Ehkä monesti semmoset kuumat päivät niin on niitä bladeja ja poppereiden ja kovien vieheiden keliä ja päiviä. Tänne muuten hyvä keli, mutta aika kuuroherkkä. Kuuroherkkä päivä on tulossa, että eihän tässä muuten mitään, mutta nämä kamerat ei kestä kamerat mulla niin vettä. Niissä on tommoset erilaiset nuo luukut, niin niihin mennään vettä ja sitten ne mennään rikki. Aloitan tämmöstä kaaslämpöjäystä, tästä tuttu paikka. Ja muutamia ruokakaloja voin ottaa tänne semmoista valikoon vuokalastusta, mutta tavoitteena se iso ahven tuossa kerran, että se on jännä se vastustella se kilon mitoissa oleva ahven, niin sitä ei tule. Talvella se ahven näköjään helppo, mutta kesällä ei. 40 senttinen taittaa isoin tällä hetkellä olla. Ja sillä yksi reissu karkkuti varmaan isompikki oli. Itse asiassa karkas just tästä paikasta, niin piti pikkusen myöhemmin lähteä liikenteeseen. Antoi aamulla joskus 3 ja 6 väliin, niin muutaman millin vettä, niin enkä hän vessa tässä lähteä. Niin kello on jotain 8 seuttu, mutta on vähän pitempää sitä tänne. En laita vielä tätä kameraa tuota toista kameraa, että kuvaillaan tällä kameralla, mitä tullut tästä kuvakulmasta alakku ainakin, kun ei ole varma, mutta ruppeeko se satamaan vai eikö se ruppe, niin ei tarvi rumpata tuota vehkeitä tuonne pussi. Ruvetaan tuosta tuota kaaslämpöjältä vähän sytymään ja katsotaan. Onko sille möykky? Ei sinne mitään. Kaaslämpöjäty pummi. Aivan tyhjä. Ei täkyä, ei pientä ahventa, ei mitään. Matka jatkuu patille, jossa minä tiedän, että on kallo, mutta se on ihan herrahallussa, että onko se siinä otilla. Se on semmoinen pieni patti, siinä on syvänettä vieressä ja siinä patilla on niin kuin semmoista möllöttävää ahventa, joka ei yleensä syö, mutta siinä patin penkassa kulukkoo sitten vähän niin kuin ajoahventa ja ne sitten syöpi. Ja minä perustelen sillä, että me soottiin niitä yksi päivä, niin sitä patilta soottiin muutamia ahvenia. Ne oli ihan lämpimiä, kun ne oli matalassa. Mutta heti sitä syvään puolelta, niin ahvenet oli ihan kylmiä. Eli ne on liikkeessä ja syvemmällä liikkuvat. Mä lähden sieltä nyt kokeilemaan, että olisiko ne siinä napsulla. Pahin tunne kaikista. Niet kalloa, niet isoja kaloja. Ei välttämättä kaikki ole ahvenia, mutta on niinku körpäkkejä ahventa on alueella. Ne liikkuu hirveästi, käyvät tuossa. Mulla on pilikki tuossa vieressä. Käyvät pilikkiä, smallfishia kahtamassa, eikä nykäsyäkkä. Jikiä on nyt tässä varmaan parikymmentä minuuttia heittänyt yksi tärppi. Ja sekin oli kyllä ihan hyvä tärppi, että en osaa sanoa oliko ahven, mutta nyt kokeilen bladeä. Bladeillä heitellä. Jos ei anna bladeillä parikymmentä minuuttia muutaman värin kokkelin tuosta, niin sitten pitää tehdä semmonen homma, että minä hinkkon vaapulla muutaman kerran ympäri tästä ja katson, että ottaisiko se tuohon vaappu. Koska mä tiedän, että tässä on niinku ahventa ja hyvää ahventa onkin. En saa ottamaan. Ei yksinkertaisesti ota. Niin pakko jotain keksiä, niin pistetään vaaput perään tuohon, jos ei tähän bladeen ota ja hinkataan muutaman kerran. Ja jos ei, niin sitten vaihdetaan paikko. Ei se muu aata. Nyt on bladeissa. Ei oo mikään jättiläinen vielä, mutta hyvä ahvo joka tapauksessa. Eka on haettu bladeille. No. Kato kuvia. Otetaan varoilta haavilla, ettei karkkuu tätä. Nyt on jo nätti. Pannaan tuohon haavi tuohon reunalle sumpuksi, niin laitetaan siihen noita. Me heitellä vielä poikkea, ettei vahingossa käkkää sille, että nämä nyt viepi noita parvia männessä. Tuohon bladeen se otti. Keltä mahaan.
jo iso, mutta ahven kumminkin. Basselin ruoka-ahven. Minähän niinku jikaan tällä pleidillä aina. En ikinä oikeastaan kello suoraan. Vaan heitän, annan vajua pohjaan. Ja pari kellasta. Mukavasti tärissee aina. Sitten jos otan joskus niin vähän pitempään kelata sitä pohjaa myötä. Mutta tällä minä saan niitä kuhiakin sillä alakukaudesta. Ihan samalla tyylillä. Tällä pleidillä. Pari rivakkoa kellasta jo. Ehkä parempi on tälleen kuin semmonen tasainen kellas. Pikku nyppyjä välillä. Pikkusen nyppistä mukavasti tärähtää. Samasta reijästä antoi muutama ahne, mutta siihen se suottaa olla. Kylläpä kyllä. Ei anna. Niin ei anna. On niin pitkä tarppi väli, että en jaksa minä tämmöstä touhua, niin vetää sitä vaapulla holidiverillä tuolla luomuvärillä, niin muutama kierros tuosta luovo ympäri, jos en apsu, niin vaihdetaan paikkaa. Ei se aata. En kehtoo turhaan tässä alle, jos se ei anna, niin se ei silloin anna lokkut. Lokkut. Sieltä napsahti. En tiedä onko vähän ihmeelliseltä tunnustu. Pihas irti, en kerennyt edes nähdä. No sillä lailla justi. Kaksi haakkeja ja kaksi pientä ahventa ja sitten joku mysteerikala oli vaapuvajoon saldona, niin pysähän vielä tuohon keskelle matalimmalle kohdalle tuota luottoa. Äsken olin tuossa reunassa, niin tuo. Kokkellaan tästä ja 15 minuuttinen, jos ei, niin sitten olkoot. Joo, ei se aata. Pannaan nuo pari otetta vaan ahventia ja nuo pienemmät lasketaan takaa sumppuun. Sumppuja vaihdetaan tuosta paikkoon. Katsotaan tuo uusi paikka, mihinkä mä näin. Niin katsotaan vaapulla läpi. Minä vien vaapulla sen jo luottoon samalla. Niin näkyy, että miten siellä on. Mutta tässä nyt olisi tuommoisia 3-4-5 sarammankin ahvenia, mutta eivät ole yhteistyön haluisia. Joo, eipä ollut tuolla paikalla mitään, niin etittää uusia paikkoja ja vajellaan vaappua, kertaa on aikaa. Ajattakin miten se lokki on tuossa kiveen. Kää! Lepputtaa tuosta jalakkoon. Tää vähän vaappua vettä tosia. Täällä on viistulla tosia. Jos löytyis vaikka joku pesäkin. Ahven. Oispa ahven. Nyt ois hyvä ahven, jos ois ahven. Ja pinnassa tuolla, ei se ota alta. Säyne. Täyne laapulla. Ei ahvenia. 2 kilometriä uistelua.
Luulin isoksi ahveniksi, mutta ei se ollutkaan. En tiedä mitä löysin, mutta parempaa möykkyä on tässä jotta. Sunossa 5-6 metrin penkassa. Penkassa me laitetaan tuosta. Laitetaan tuosta niin 7,5 teiliä ja 8-rammasella nupilla ja ruvetaan vähän kokeilemaan. Mitten ne oli? En jaksa ennen vaapua vetten mitään. Ei säästä, mutta taattaa pieniä kuhia olla. Tuommoista siinä on. Joo. Päin heitte poikkeen no 2 ahventa, mitkä on tuossa summussa. Kyllä niitä tulloo sitten, kun niitä on tullakseen, niin niitä tulloo enemmän samasta paikasta. Sen verran pitkä. Pari tuntia jo aikaa, niin eivät ruppe tuota kellumaan tuolla, niin laske takas kasvamaan. Kyllä on vaikeeta. 10 paikasta yhdessä paikassa on ahventa enemmän ja nekään ei syö. Näin se aattaa varmaan joku 3-4 kilometrin huikunen tuosta. Mä näet tuohon ison selän puolelle, siinä on muutamia semmosia matalikoita. Niin en oo siellä ennen käännykkäni. Niin lähte sinne. Ei se muu aat. Kello on... Puoli 10. Joo. Siirtymä edessä. Millään pateilla ei oo kallaa. Rannassa ei oo kallaa. Kivikossa ei oo kalloa. Mitä vajatte vaapua eikä ehtä vielä poiskaan lähtee. Vaikeeta on. Nyt. Ai. Ja irtos haavui. Oli niin huomattu kiinni, niin en uskaltanut nostaa. Tuolla bladeillä antoi. Katsokipa siitä. Siinä on nätti pötkänä. Katsotaan, antaisiko se lissee tuosta. Ahve heinikko tämmönen, ihan matala. Muutamia, varmaan 50 pikku ahventa sain tuosta jo. Muutamia edes antais noita mörkylöitä tästä. Se on to. Kelee poruaks. Tuolta se antaa samasta sektorista niitä. Ei ole ahven nyt. Ihan nokasta olisi kyllä kiinni. Missä se pihit? Aina ne kysyy. Ihan täällä matoja haaki. Ihan täällä. Joku kuppanen haaki oli muutenkin. Vähän ihmeellisen näköinen oli. No jotta nyt on se mörkö ahven. Joo, tässä on sille, että hirveästi on ahventa, mutta pientä on. Tosi pientä. Ja äsken saan tuu se tämän mittaisen justi sinne, sitten näin semmonen
arviolta noin puolen kilo ahoin, niin tuli perässä tuohon venneen alle, mutta hirveesti on pientä. Ja tämä on jänne, kun nää on tässä ison selän puolella, niin täällä on tämä ahoin tosi vaaleita. Täällä on paljon kirkkaampaa vettä. Ihan valakkeen mahaa siellä nuo ahvenet. Tässä niitä on, niitä isompiakin olisi tässä. Jotta ei kerätä ottoon vaan nytten pikkuahventen seasta. Tässä tuli tuossa pikkuahvenia hirveästi perässä. Se pintakääntäjäkin on tässä jo. Tässä on täkyäkin jonkin verran täällä heinän sisässä. Valitettavasti ei ole kokua. Pientä ahventa antaa paljon. Näitä ei semmoista täsmävaapulla. Täsmävaappu uistelua tässä. Pistin joku 5 metriä siimoa. Pyörittelen tässä ja katson tuota. Antaisko se tieltä paremman vaapulla. Diverin pistän, kun tuossa on pari metriä vettä, niin mennään aika pohjia pitkin. Tää yrittää ehtiä semmonen kohta, missä ei sitä heinikkoa. Tää pyöritellä tästä ja kahtoo ja kokkeilla. Panna vähän enemmän siimaa. Jos siltä vielä jonkun mörö antais. Eipähän siinä. Niin vaikeeta on, että rupee itkettämään, mutta 2 viimeistä pattia pitää tästä kahtoa. Mittenhän 4-5-6 metrin pattialle on ollut bleedillekään läpi nämä ja pari kertaa jään parkkiin näille pateille. Ja jos ei, niin sitten varmaan ei. Olen minä käynyt niin monta paikkoa läpi, että ei mitään järkeä. Hoho, ruppaa ihan kunnon pieleen ottamaan. Tässä nyt on ahventa tällä patilla, mutta sitten on ollut pientä ja tähän eti, onko tämä otilla. Voi voi. Ja jos en olisi heittänyt niitä ahvenia sillä alussa poikki, niin olisi ruokakalat olisi 50 kasassa, mutta siis pientähän on tullut. Sitähän on tullut niinku 50 kappaletta, 150-200 grammasta. Tähän on tullut ihan älyttömästi. Mutta ei kehty semmoista silippua ottaa. Ei se aata. Ei se aata, kun haette. Ai. Tulluko se nyt siltä kuhaa? Etkö tulee? Kävi kurkkomassa pari kertaa. Tähätty haikkojiki, jos saisi yhden kuhaan tuosta. Yhden heitä haettu. Tai ei oo kyllä, ei oo mitään. No just ja just. Tässä on tarkka yhden heitön kerkisi heitti. Katsotaan, olisiko se mitään olla, niin otetaan tuota ruuaks tuo. Se on vähän reilu 4-2 just se. Hentunen tärppi voi kameran takaa tuolta penkasta. 4-2 aika rajoille, vähän reilu 4-2, 4-2.5. Mutta se kohta riittää tämä homma. Minä pikkusen aikaa vielä tässä heittelee ja katsotaan tullako mittaja. Sitten se riittää. Parempaa en pysty. Kymmeniä, varmaan pari 30 paikkaa on käynyt.
Se kun on jumi, se on silloin jumi. Kuhuja näkyy tuossa pohjaa pitkin määrivän jonnin verran. Joo, siinäpä on yksi ahoin tuosta ja pannan tajuu poikka ja sormilla. Siinä on toinen ahoin, mutta aika pujee. Nyt tuli se kuhaa tiellä. Siltäkin panna tajuu poikka ja pistetään väreystymään tuohon. Sitten teillä oli vielä yksi. Antamaa kyllä. Sitten teillä oli tämmönen parisataan yksi ahoin. Panna ne tuohon. Panna ne tuohon haaviin vereistymään ja kaatakeepa luottaa tuohon. Tässä on niinku ahointa. Mulla on pilikki tuossa ja tossa kiku parisattorammonen ja sieltä taas tullaan ja enemmän lokka. Enemmän lyö. Se on tämmöstä ollut pitkään tämä. Minä en tiedä kyllä mikä ihme tässä hommassa on, mutta samoin että tää istuu luotta, niin ei. Määrihin minua tuo kun en osa tuossa. Otan pilikki poikkeen tuosta. Joo, pitää vettää villeeks nuo kalat, niin sopi. Saapi tuota lämppärileipiä, lämppärivoileipiä tehtyä tut. Ja tarvi tonnikallo kättä. Mutta joo, monta paikkoa. Huono tulos. En tiedä, onko vielä aika. Vai mikä tässä hommassa mättää, vai onko nyt vaan tämmönen jakso näissä, että ei tule. Se kiva vielä mahdollista. Pari antoi tuommoista puolen kilon möykkyä, sitten pientä antoi jonnin verran, mutta ei sitä välimallia, ei niinku mitten 3-4-listasta ei antanut ollenkaan, eikä antanut yhten körmyäkkä. Voi voi, se on semmoista. Tervetuloa siivoamaan nukalla. Siitähän se lähtee. Maha aaki ja kiduskanen takko, viilto ja selkärankaa ja veeten kiääntä ja vetoa. Kuhaalle samaa hommaa. Kuhalla vähän evästä mahassa. Kuha on ollut syömässä. Ahoinet ei ollut syömässä. Otan näin päin tuo, tuosta vetästän tuo poikkeja. Noonikkisesti ensimmäinen. Lähti vähän lihoa ja ei se haittu. Ja siinä tuosta nelikakkaista kuhasta kyllä paljon.
paljon irti. Anni piti keskiruoto ottaa tuosta. Toisesta kiinni. Tajahan niin vähän tuohon, vähän riskillä käällä otin. Taitetaan koko on. Sillä lailla. Valmista tuli. Pikkunyttö. Jos tykkäsit videosta, vaikka olikin vähän tämmönen vaikea reissu, niin pistä kanava tilaukseen ja jätä peukku videolle. Palataan seuraavalla videolla. Pitää varmaan koskivideota tehdä kanssa. Tekis mille vähän koskille lähteä rymyymään, niin pitää koskillakin käydä tässä muutamia reissuja sinnekin heitelle. Mutta palataan. Kiitos. Se on hei.